Mä oon Sanja Kosonen Turusta alun perin ja tällä hetkellä asun Ranskassa ja kierrän Les Colporteurs -sirkusryhmän kanssa, varsinkin tämän Fils sous la Neige-esityksen kanssa. Les Colporteurs-ryhmä on perustettu noin 15 vuotta sitten. Sen on perustanut Antoine Rigaud ja Agatha Olivier, joka Antoine siis on tämän ryhmän ohjaaja ja hänen vaimonsa Agatha nähdään myös lavalla. Ja mä itse tullut tähän ryhmään mukaan 5 vuotta sitten, kun lähdettiin tekemään tätä Fils sous la Neige-esitystä. Ja Antto ja Agatha oli semmoinen tosi kuuluisa nuoralla tanssipariskunta. He on tehnyt Cirque du Soleilit ja kaikki maailman sirkukset, mitä tiedetään, että he on todella tunnettuja sirkusmaailmassa. Ja Antoine halusi kerätä nuoralla tanssijoita ympäri maailmaa ja löytää semmoisen hyvän nuoralla tanssijatiimin. Eli tämä on maailman ensimmäinen ja suurin pelkästään nuoralla tanssiin keskittyvä esitys. Näistä 7 nuoralla tanssijasta nyt on 2 suomalaista, eli mun lisäkseni Ulla Tikka. Ja nuoralla tanssijoita Suomessa taitaa olla me 2. Nyt on nuoria tulossa sirkuskouluista, mutta ketä ammattilaisina tekee, niin saatetaan molemmat olla tässä esityksessä. Sen lisäksi meitä on Amerikasta, Kolumbiasta, Ranskasta ja Sveitsistä, eli tämä on tosi kansainvälinen esitys. Ja esityksen aikana tulee nähtäväksi melkein kaikki temput, mitä tällä hetkellä maailmassa nuoralla osataan tehdä ja pystytään tekemään. Et se yllättää ihmiset usein se kirjo, että kuinka paljon asioita, mitä kaikkea siellä oikein voi tehdä, mikä on mahdollista. Siellä nuoralla, kun 2 ihmistä kohtaa, niin se kertoo aina jotain tarinoita. Et sen kautta välittyy aika hyvin ne tunteet, koska silloin kun ihminen hakee tasapainoa, niin siinä on semmoinen hauras keskittyminen, joka on mulle ainakin sen nuoralla tanssin kieli. Ei olisi voinut parempaa tilaisuutta tulla, kun päästä tekemään maailman nuoralla tanssijoiden joukkoa heti suoraan valmistumisen jälkeen. Tässä tiimissä on itse asiassa sellaisia idoleita, kun mä itse kouluaikana katsonut niiden videoita, kuluttanut niitä puhkia. Ja nyt pääsin itse tekemään niiden kanssa. Se on ollut aivan mahtavaa, ei voisi olla parempaa tilaisuutta.